No niin, oikein hyvää iltaa pitkästä aikaa. Lähdetään pilkille tässä ja sen suuremmitta puhetta, niin pehkeet niskaan ja Savilahdelle lähdetään tässä. Vaikka noita lahnoja onkimaan. Tätä nyt tähän kaikki lajit, eikö? Tätä normaali. Tätä kiisken paskaa ei lasketa, joo. Niin lahnahommia ja sitten... Nyt otin tuo 10 minuuttia vaan, niin en nyt jaksa pelata varttia. Että ei oo kiinni siitä, että jaksako, mutta... On tuossa vähän niinku... Vähän niinku kippeä on. Että ihan niin sen takia, että se voi olla se 5 minuutin ero siinä, että... Tulee paskat housuun. Vaikka nyt se kyllä voi lähteä milloin vaan kyllä poiskin. Mutta kuitenkin 10 minuuttia nyt pelataan ja... Siinä on aikaa pilkkiä. 9 minuuttia noin. Minuuttia menee matkoihin suunnilleen. Mutta myös tämä voi olla tämä niinku talven viimeinen videokin tästä pelissä sitten. Koska nyt eletään jo maaliskuu, ihan kohta alkaa maaliskuu, niin... Nyt alkaa ulkona parhaat pilkkipaikat, niinku... Hommat, pilkkisäät, mutta... Ah, voi sitä tullakin lämmin, en rupee mitäs niinku monaamaan just sitten. Mutta tääkin pelataan, kun huvittaa pelata. No niin, katsotaanpa nytte sitten. Ja heti on kala kiinni. Lähinnä itse, että sä ottelit jaatsulasäkkiä pois. Ja sieltä ensimmäinen lahna. Niinku hauska huvittava, kun... Pääsin just viime kesänä kalastamaan taas parin vuoden tauon jälkeen sitten... Nyt niinku toivoin, että olisi niinku talvi semmoinen, että se niinku, olisi niinku nopeasti ohi, että pääsee... Tuonne järvelle sitten. Pääsee niinku virvelemään ja kalaa. Onkimaan, niin... Eikö tulee tämmönen talvi, että alkaa sitten niinku ajoissa ja aivan alpuikin. Niinku on tosi paljon ollut lunta ja kovia pakkasia just. Takaisin joskus tulee se, että ne lumet jäät sulaa pois. Ja alkaa vähän aurinko lämmittämättä kärsii olla sinne. Joo. Nyt muuttuu pasuriksi tuo lahja näköjään. No, mutta pasurikki on aina se vaikka lasekin. Mä niin sehän viime vuonna pari pasuria kesällä just. Eikä saanko mä yhden vaan? Niin tuolla pohja on vielä tässä yhden saa. No, mutta lahnaa tulikin sitten niinku varmaan 20. No niin, nappahan nyt seuraava siltä. Löysitkö toukkia? Entä voi täytyy tietenkin voittoa tästä napata. No piti ostaa parulta 3. Ja sieltä on iso tarppi, kauhea tarppi. Ei tekyy nyt usein kootuksia. Noi. Ostin nuo kalaluvatkin jo valmiiksi tossa aikaisemmin. Ja on sitten maksettu, kun lähtee virvelemään. Että eikä sille, kun pitäis lähteä, niin kun kalaa, niin ei oo mitään lupia. Vaikka en pärsä kukaan tätä kysellekään ikinä kyselty, mutta... Ei se ole niin tässä pelkästään sen takia makseta, että ei niinku kyseltäs, vaan kyllä se muutakin tarkoitusta sitten on. Ja sieltä seuraava. Tämä mutta nyt tuli kamppailu, kumpiko voittaa, lahna vai pasuri? Pasurit kiilaa ohi. Tässä järvessä on musta molempia aika lailla yhtä paljon. Niin kumpiko nyt voittaa? Joo, no on pakko sanoa niinku tuo lahna, koska mä tykkään enemmän lahnoista. Okei, 4-4. Kauhei tuuli täällä ainakin kyllä on. Ja kuuletteko mun ääntä, kun tuo pauhaa tuuli noin kovasti. Ja sieltä seuraava, nyt on pasuurin paska sieltä. Tuo maksan niinku tulee niin nopeasti ylös. Tai voisi joku muukin kalaste olla kyllä. No niin, nappa, otahan kiinni. Työs se syötti sieltä. Me ollaan pilkitty vasta niinku 4 minuuttia alle, niin... Se on hyvin aikaa niinku saa vaikka 5 lahnaa kiihtä kirittää ohi tuolta. No joo, matoukki alkaa pienentyä uhkaavasti kyllä.
No niin, nyt on lahna taas. Eikö hei, paa suuri, iso semmonen. Okei, nyt näyttää pahalle. Koska paa suuri on saanut näin paljon, että saa vee, tai niinku jää alla. Niin se on varmasti tuolla niinku enemmistö kuitenkin sitten saattaa olla. Joo, tämäkin onpa suuri. Voi vitsi, tuli veikattua väärin. Mä nyt muistan, että sain yhden riski ottaa vielä. Tai no, ei sit riski ole, mutta... Hyvin. Vaihan otat toukan väriä vähän erilaiseksi, jos se auttais. No niin, mutta se on... Joo, pasurit nappas voito. Ei tässä enää niinku kamppailu. Mä en tiedä, mitenkäs sä enää viittä lahnaa saa. Tuo tärppi niinku vaikutti lahdalle, mutta... Sieltähän se nousee, pasuri taas. Ihan sieltä. Tämän kostakin joku parvi tossa alla selvästi on. No nyt tässä kysymys kuuluu, päästäänkö 20 kaloa? Orrilaiset kuin pieniä. No, pitäis tulla, mutta se on vähän hyytynyt tämä, niin se ei välttämättä ei se ole niin hyvä. Niin, kuin, niin varma juttu. Ja vielä kalaa irtos, niin tuo on paha. Mennään 2-3 minuuttia aikaa pilkkiä noin. Joo, nyt taisi kuolla. Paskaa. Tämmönen paniikki madon vaihto tuohon vielä. Sieltä ei tarttu. No nyt on 200 kalaakin aikaa niinku jäädä jälkeen. No sieltä on yhden antaa säällistä. No sitä ei periaatteessa lasketa, kun mä oon normaali. Ei tohon paino ei ainakaan lasketa sitä. Mutta nyt tää 5 kiiskiä vois tullakin nopeesti. Se on jännä, vaan tuon isot kalat lähti pois, tuli kiiskitilalle. Niin kun ne lokkelemaan, niin muut päästi lähteä sitten pois. Keltaista kuulemma kannattaa. No, mulla on keltainen, hei. Eikö minun ukko tällä huutaa, että kannattaa koittaa keltaista. Kiiskit tuli paikalle, kun on trollin jätki. Joo, minuutti aikaa. Vähän päälle, 4 kalaa, ei onnistu sekin. Se vaatisi ihan niinku ultimaattista syöntiä, että nappaa saman tien. Mun kalan määrällä ei juhlita, mutta kyllä tuossa painoa on kuitenkin. Ihan nyt onnistunut reissu täältä. Olis voinut olla niinku lahdata sorit toisinpäin nuo summat, mutta ei aina saa mitään toivoa kyllä. Mutta nyt tämmöstä tänään. Ei tule toista videoa tänään varmaan niinku huomaatte. Tämä on tuo iltavideo, 9 video, niin ei tule enää toista. Ja kesäaatosta jatkuu jossain koiko niitä CV-stä kahtelee. Ja muut pelit tulleeko tulee. Joo, nostapa pois. Uskon kyllä voittoa. Täällä ei ole kellään muilla verijälkiä ole tullut tänne. Ja mulla on niinku ison kala ainakin saatu. Eikä ole tuossa yhdet jäljet tähän. No ei se välttämättä kerro mitään kuitenkaan. Meillä on niin paljon kaloja. Tai isompia kaloja on niin paljon. Tälläkin on kyllä maisema muuttunut viimeksi näkemistä.
Mä kuitenkin jo Kuopiosta otettu tämä. Tässä kulkee tie, mikä menee siihen Prismalle just. Mitä täältä päin menee keskustaan ja Kyssille sairaalle päin. Mitä niinku mitään, maapallo loppuu tähän. Mutta GG. Ei helvet, en mä sitä voittanut. Nyt on kyllä pahaa, nyt on pahaa. Niin silläkin näköjään tuli pasuuremmin vielä sanoin paljon. 200 kappaletta isoja sai. Eli se käytännössä sama salisi kuin meillä, mutta se pilkki paremmin. Voi vitsi! Tuo pitäisi voittaa tuo, mutta en voittanut tuotakaan. Tuo on tosi ärsyttävää, niin kuin noloa. No ei voi mitään. Kalalla ei aina voita. Ei kai saa mitä haluaa, mutta joo, kiitoksia ja palauttaa se on hei.